Täällä on kylppäri. Vähän alkaa niin sanottu kosteus tekee tehtävänsä. Tää turpoo kuin meikäläisen maha. Oho, kato. Tää on musta hieno. Oho. Pikkasen mätä. Oli tää. Onpa iljettävä haju. Oho, tää onkin vähän. Täälläkin on märkää. Kato. Ihan tämmöstä limottunutta. Ei helvetti. Äkkiä pois ennen kuin tulee joku tartunta. Ja ne sanoo, että 70-luvulla ei tehty mitään hyvää. Muuta kuin lapsia. Hyi helvetti mikä haju täälläkin on. Täällä on kosteutta niinku joka paikassa. Tää on niinku... Tää on ihan jumalata veetapiksiä. Sen takia tää haisee, kun tää on tämmönen niinku koko lattiamatto, kosteutta, ei ilmanvaihtoa. Tää pois roikkumaan. No ihan kato tämmöstä pehmeä. Tää laskelevy on vähän. Käyttäytyy tälle. Kappas vaan sillä lähtenä tää koko... Kato, se on ihan... Joo. No se on hyvä, että saadaan tehdä uusi lavuari. Niin. Ei muuta kuin Joo. otetaan se. Otetaan 205 käyttöön. Selvä.